pieni virhe ja heti on Venäjällä paikka. Hentunen, Barry, Zinoviev, nyt nousee Kondratjev ja nousee siihen Konchar. Sitten Kondratjev antaa maalin eteen ja kauhea taistelu. Ja peli päättyy Winneborgin vihellykseen, mutta oli siinä Venäjällä paikka, kun 5.17 on pelattu jatkoaikaa. Kondratjev, Zinoviev ohjaa ja Kari Lehtonen jatkaa loistavaa peliä. Taas se lähti siitä liikkeelle, vielä tämä Zinovievin laukaus yli siitä liikkeelle, että Suomi ei saanut otetta kunnolla peliin omalla alueella ja 4-4 vastaan se on monta kertaa tuskainen homma. Sitten vajaa 5 minuuttia enää jatkoaikaa jäljellä. Radulov aloituksessa, kiekko Suomen joukkueen haltuun. Nyt ei ole Leijonamista päässyt pitkään aikaan hyökkäämään, nyt pitää päästä hyökkäämään. Ja näin se vain on, että niin kuin pitää ollakin. Koistinen on saanut vakuuttavasti myöskin peliaikaa tässä jatkoajalla. Ja Koistinen tulee sieltä keskeltä ihan niin kuin mies olisi ollut arvokorturnauksessa vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Sekä tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula. Ja Koivula Suomen finaaliin! Koivula Suomen finaaliin! Ai! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivula Suomen finaaliin! Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen ensikertalainen lyö kiekon päätyyn. Ja Mikko Koivu tulee sinne ja iskee Suomen loppuotteluun. Ylivoimainen ennakkosuosikin Venäjä on lyöty. Ja oi. Suomi loppuotteluun jatkoaika maalilla. 5.40 pysähtyvät kellot, kun 24-vuotias Minnesota keskushyökkääjä taistelee Jeremenkon kanssa ja siellä lepää. Suomi on loppuottelussa ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2001. Leijona miehistö on ollut ilmiömäisessä vedossa tänään. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Ja katsokaa vielä kerran Tuomo Ruudun taistelu. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Milwaukeein puolustaja Ville Koistinen tuo kiekon kuin ei mitään hyökkäysalueelle. Tuomo Ruutu, Mikko Koivu ja nauttikaa kotikatsomo, nauttikaa! Siellä on! Suomi on finaalissa! Mikko Koivunen, 42. maaottelu ja hänen maajoukkueuransa ylivoimaisesti tärkein, hienoin, ihanin, maistuvin maali. Ajassa 5.40 jatkoaikaa. Se on Mikon 6. maajoukkueen maali. Spurttaa.